legit, and why was this shit? Vihdoinkin päästy Dubai Malliin. Matka kesti äsken joku tunni varmaan. Tää on maailman isoin kauppakeskus ja yli 1200 kauppaa täällä. Tää on ihan käsittämätön paikka. Mä oon nyt kävellyt täällä ehkä 5 minuuttia. En oo edennyt yhtään mihinkään. Siis nyt ollaan jossain kyllä semmosella luksusosastolla, että mulla ei oo mitään asiaa näihin kauppoihin. Tos kun me ajettiin, niin näkyy, että täällä oli Bentley ja Bugattin kaupat ja kaikki tämmöset. Ja suurin osa näistä kaupoista on semmosia, mistä mä en oo ikinä edes kuullut ja en tiedä miten näistä myydään tai mitään näistä. No nyt tulee vähän halvempaa Timberlandia, Under Armouria, Nikea, Tommy Hilfigeri. Täällä on nää kaupat, mihin mä niinku voisin mennä. Sitten täällä menee näköjään jotain autoikin. Juu. Käveltiin tässä Dubai Mallissa äsken joku varmaan 1,5 tuntia. Eksyttiin melkein, ei löydetty ulos tänne. Nyt ollaan täällä pihalla. Siinä on Burj Khalifa, maailman korkein rakennus. Mä en tiedä näkyykö tässä kamerassa, mutta mä oon ihan palannut naamasta. Mulla on naama ihan punainen. Ja olkapäät sattuu ja selkä sattuu ja rinta sattuu, kun niin paljon ollut auringossa. Mut ei se mitään. Ostettiin liput tonne Burj Khalifa 148 kerrokseen. En tiedä kuinka korkealla se on. Olisiko se joku 700 metriä, ehkä 750 metrin korkeudessa. Varmaan ihan törkeä hienot näköalat, mutta sen näkee kohta. Tultiin tämmösen johonkin odotustilaan. Katoin just, että ei se olekaan 700 metriä, vaan se on vaan 555 metriä se, mihin me mennään nyt. Toi joku Sky Lounge. Toi Guide selitti just, että ton rakentamiseen on mennyt 6 vuotta aikaa. Se aloitettiin 2004 ja loppu 2009. Siellä oli yli 10 000 tyyppiä tekemässä sitä. Yli 1000 eri henkilöä eri maista tekemässä sitä. Ja täällä on myös maailman nopein hissi, joka menee 77 sekunnissa 125 kerrokseen. Täällä sitä nyt sit ollaan 555 metriä korkealla. Noikin on varmaan jotain 200 metriä korkea. Siis täältä ei näytä yhtään, että noi olisi niinku korkea, kun itse ollaan tää 550 metrissä. Mut onhan noi nyt ihan törkeä korkeita. Noikin. Niinku. En mä tiedä kuinka korkea joku näsineula on. Meneekö se yhtä korkealla kuin noin? En mä tiedä. Ihmiset tuolla alhaalla näyttää ihan pieniltä pisteiltä. Tää jatkuukin tonne ylöspäin vielä ihan kivasti. Mitä se oli jo? Tää oli 823 metriä korkea. Tää menee vielä tästä niinku vähän vajaa 300 metriä ylöspäin. En mä voi käsittää miten tämmösiä on pystytty rakentamaan tänne. Vesijätillä me lähettiin tosta. Kierrettiin tuolta. Mentiin tonne. Sitten tuolla on toi Skypooli. Sinne olisi kyllä kiva päästä, mutta ikä ei riitä. 21 vuotta ikäraja. Saatiin tähän limemehuun, taateliin jotain keksiä ja orange juicea, mikä se on suomeksi, ja vettä. Tää on kyllä ihan törkeä hyvää. Mä en oo maistanut parempaa mehua kuin tää. Ja näillä maisemmin vielä. Ai että.
Tuolla pihalla pitäisi olla seuraavaksi joku vesishow, niin mennään kattoo sitä. En tiedä yhtään millainen se on. Kai jotain suihkulähteen tapasta tai semmoista. Ja sitten on valoika noissa rakennuksissa, mutta muuta en osaa sanoa. Ostin tuosta äsken Nike-kaupasta Dunkit. Ihan nätit semmoset sinivalkoiset. Mä voin näyttää ne sit hotellilla. What I would do to take away this fear of being loved, allegiance to the pain. Now I fucked up and I'm missing you. I'll never be like you. I would give anything to change this fickle-minded heart that loves fake shiny things. Now I fucked up and I'm missing you. I'll never be like you. I'm only human, can't you see? I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay, 'cause I got it. Ooh, I'll never be like you. I'm only human, can't you see? I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay, 'cause I got it. Ooh, I'll never be like you. Do I make you wanna stay? Hate sleeping on my own, missing the way you taste. Now I'm fucked up and I'm missing you. I'll never be like you. Stop looking at me with those eyes, like I could disappear and you wouldn't care why. Now I'm fucked up and I'm missing you. I'll never be like you. Vihdoinkin hotellilla takaisin. Oikeasti toi matka kesti ikuisuuden. Puolet matkasta oli hirveet ruuhkaa. Mentiin semmoista 20 siellä siis. Tää liikenne on ihan hirveetä. Mut nähtiin Ferrari siinä matkalla. Ihan leijä. Oliko se 296 vai mikä se oli? Mut joo, vihdoinkin täällä hotellilla. Ollut pitkä päivä. Ei voi muuta sanoa. Vähän väsyttää. Mulla on kiire iltapalaan. Sehän menee kiinni 10 minuutin päästä. Joten peace out. Aamupalat syöty, kaikki syöty. Meillä lähtee taksi tuossa tunnin päästä tonne Atlantis Palmiin sinne hotelliin. Siellä me uidaan delfiinien kanssa ja mennään siihen vesipuistoon, mikä siellä on. Joo, tulee taas toimintorikas päivä ja moro! Mitä toi sanoi? Täällä on... Mä en nyt muista ihan tarkkaan, mutta toi tyyli sanoi, että täällä oli joku 40 000 eri kalalajia. Siis... Mitä? Toi tankki, mihin me mennään uimaan, niin se on 10 metriä syvä. Aika kiva syväkin. Mut seuraavaksi mennään uimaan tonne akvaarioon. Nyt kiristää sen verran, että... Palaneet kohdat tuntuu kivalta täällä olla. It's gonna defog them, so it won't get foggy at all. It's on. First, yeah, very good. On the next step, and then you can get into the water. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights.
nyt vesipuisto. Tää on maailman isoin vesipuisto. Tai ei ehkä niinku pinta-alaltaan, mutta täällä on eniten näitä vesiliukumäkiä, joten let's go! Nyt pitää lähteä himaan päin. Tää on niin iso paikka, että me eksyin tänne jo tässä niinku tunnin sisällä jonnekin. Piti kysyä neuvoja, että päästään ottaa meidän kamat tuolta. Musta tuntuu, että mulla on kurkku kipeä, mulla on kuumetta, mulla on kaikkea. Siis mä oon tulos kipeäksi ja vielä olisi lomaa jäljellä 3 päivää. Saa nähdä, onko mä huomenna hyvässä vai huonossa kunnossa, mutta toivotaan, että ei tästä pahene. Mä oon ollut viimeiset 3 päivää ihan koomassa, varmaan äänestäkin kuulee. Siis törkeä kipeys, kuumetta, kurkku kipeä, limaa kurkus, kaikki mahdolliset asiat. Sitten täällä on vielä sen lisäksi törkeän kuuma, niin ei pysty olemaan ulkoa hirveästi. Ollut kyllä rannalla vähän. Ollut kyllä rannalla tosta pikkasen aina vähän väliin. Kattois maisemia muutenkin. Et saa vähän aurinkoa. Nyt on viimeinen päivä. Meillä lähtee toi kuljetus tonne lentokentältä tossa 7:15 ja kello on nyt mitä kello on 15:15 eli siihen on 15:15 eli siihen on 5 tuntia aikaa. Tässä kun tuli ulos, niin täällä on tuli spotattua kivat autot tosta. McLaren 720S ja Lamborghini Urus. Ihan nätti. Sitten tässä on näitä perusautoja, joku Hyundai Accent ja Toyota joku, mikä toi on, en tiedä, bussi. Creatures of my dreams.